Oli siellä syksyllä. No niin, mä kerran näköistä. Mä katsoin vaan täällä joku harjoitus. Joo. Markon piti esittää teille. Markon piti vasta esittää. Hyvän näköinen, kun tosiaan on siellä. Joo. Onko tää täällä? Se on siinä. Ingvar! Kolme! Hei! Se on siinä. Karjalla oli toinen Hyvää huomenta, hyvät näyttelijäasettajat. Tuomari haluaa toivottaa teidät kaikki sydämellisesti tervetulleiksi. Todennäköisesti tervetulleeksi. Kuulikohan mä väärin? Ja toivoo, että meillä on yhdessä hieno päivä. Ensimmäinen luokka on tänään arvosteltu. Tässä on arvosteltu pitkäkarvaiset nartut 12–18 kuukautta. Tässä luokassa on ilmoitettu 7 koiraa. 6 koiraa on esitetty. Tuomari antaa 6 kertaa arvosanan äskeet. Kaikki sai. Luokan voittaa koira numero 199. Se on suuri, keskivoimakas, tyypikäs ja ilmeikäs narttu, jolla on erittäin kaunis pää, korkea säkä, kiinteä selkä. Hyvä asentoisen lantion tulisi olla hieman pidempi. Hyvät etu- ja erittäin hyvät takakulmaukset. Anna. Ai. Tasapainoiset rinnanmittasuhteet. Askeltaa suoraan. Liikkeissä on erittäin hyvä tasapaino. Maata voittavat voimakas takatyöntö ja vapaa etuaskel. Onnittelut SG1. Toiseksi sijoittuu koira numero 198. Myös tämä on suuri, erittäin tyypikäs ja ilmeikäs narttu, jolla on voimakas pää, hyvä säkä, kiinteä selkä. Myös tällä koiralla lantio saisi olla hieman pidempi. Myös tällä koiralla on hyvät etu- ja erittäin hyvät takakulmaukset, tasapainoiset rinnanmittasuhteet, askeltaa suoraan, maata voittavat liikkeet, joissa on voimakas takatyöntö ja hyvä etuaskel. Onnittelut SG2. Älkää lähtekö kehästä.
Seuraavaksi koira numero 202 on myös suuri ja voimakas narttu, jolla on voimakas pää. Sen silmät saisivat olla hieman tummemmat. Sillä saisi myös olla voimakkaampi maski. Erittäin hyvä ylä- ja alalinja. Sen lantio on hieman korostettu pyssy. Myös tällä koiralla on hyvät etu- ja erittäin hyvät takakulmaukset. Askeltaa suoraan. Voimakas takatyöntö ja hyvä etuaskel. Seuraavaksi koira numero 200. Se liikkuu ihan mahtavasti. Ja sit vissiin Jessica ei venyttänyt tarpeeksi. Yli keskikokoinen ilmeikäs narttu. Et se olisi voinut venyttää. Sillä on voimakas pää. Et sen takia se meni noin. Kiinteä selkä. Se hienosti oikeesti meni. Sen lantion tulisi olla pidempi. Olkavarren tulisi olla pidempi ja vinoasentoisempi. Takaa erittäin hyvin kulmautunut. Edestä katsottuna suora. Sen alarinnan tulisi olla pidempi. Ei se enää voi puuttua vaikka kunniakäynnistä. Myös tällä koiralla on voimakas takatyöntö, Niin, mitä nää kutonen. mutta kokonaisuudessaan sen liikkeessä saisi olla hieman enemmän tilaa voittavuutta. Seuraavaksi koira numero 201. Myös suuri, keskivoimakas, ilmeikäs narttu. Sen silmät saisivat olla hieman tummemmat. Normaali säkä, kiinteä selkä. Sen lantio on hieman lyhyt ja korostettu pyssy. Olkavarret tulisi olla pidempi ja vinoasentoisempi. Takansa on hyvin kulmautunut. Sillä on tasapainoiset rinnanmittasuhteet. Myös tämän koiran liikkeissä saisi olla enemmän tilaa voittavuutta. Sitten seuraa koira numero 203. Se on erittäin suuri, ilmeikäs narttu, jolla on voimakas pää. Sillä on hieman köyristynyt kuonon selkä ja hieman leveäastuiset korvat. Normaali säkä, kiinteä selkä, hyvä lantio. Sen olkavarren tulisi olla pidempi ja vinoasentoisempi, takaa erittäin hyvin kulmautunut. Hetkittäin tässä tulisi liikkua ryhdikkäämmin. Myös tällä koiralla on voimakas takatyöntö, joskin etuaskel saisi olla vahva. Kiitos paljon. Ja sitten seuraa kunniakierros ja yleisöltä toivotaan ääntä. Olkaa hyvä.